We must do something. Think, Cortex, think! Moro, mä olen Evil Miguel. Moro, mä oon Evil Justus. Tervetuloa Evil Crest Vincenityin. Kaikki on täällä pahaa, koska tää on 10. ulottuvuus ja täällä kaikki on, mikä on hyvä on paha ja kaikki mikä on paha on hyvä. Jep, me tavattiin Evil Crash, joka vei Nina ja meidän täytyisi nyt pelastaa. Kyllä, nyt mennään pelastamaan Nina Cortex. Ovi auki. Tää on viimeinen kenttä. Joo, tai viimeinen maa. Niin, viimeinen maa. On vielä 4 kenttää ja tästä se paskuusasta alkaa. Jep, ja meillä on elämiä montako? 9. Joo, ei tuu mitään antagonista, viimeisten tulee game over. Mä ennustais. Joo. No, tänne vaan. Obla! Liugerhyblen. Jaa. Niin kun Cortex ja Nina lähti tänne suuntaan. En mene ihan tohon, koska musta tuntuu, että tuolla palas takaisin sinne Iceberg Labbiin. Mutta me vielä meidän maailmaa halutaan. Vaan me halutaan tänne maailmaan. Obla! Ilmeisesti tuollakin oli tarkoitus olla, että tuolla alhaalla pystyy seikkailemaan, että sillä jotain bumppia tai jotain on jätetty vielä sinne. Minkään kuntaan? Ei kun tuolla on hissi. Kissat minkku edelleen. Tää antaa ne vinkku. Sitten mennään tänne. Tuolla on tosiaan tämän man versio tosta Slip Slide Ice Capedista. Eli jälleen kerran käytämme Cortex-lautailua. Jälleenkin. Ja tällä kertaa myös Nina-lautailua. Tai vaan Evil Crashille. Noin, rikotaan tuo. Noin, ja boom, sakalak. Joo, elämiä. A2. Luojan kiitos. Niinpä, koska toi on toi seuraava toi kenttän kanssa sille, että siinäkin voi mennä pari elämää. Noin. Ja täällä ollaan taas. Sinne mennä. My daughter, niece! We must do something! Think, Cortex, think! No, Crash, voita aivot jo. Taas kerran. Jälleen kerran. Te tees. Jep. Ja taas potkaisemaan Cortexia persuksiin. Ja nyt lähti ehkä pelin toiseksi paras toi musiikkitrekki. Tää on Cortex kiinni, ei kun siis Evil Crash kiinni, tuulet tänne, ai! Saatanan! Nilkki. Joo, no tuo no, timantti meni, mutta ei. Joo, niin kun täällä on vihollisia tosiaan. Niu, niu. Okei. Okay. Jaa, no, mä yritin saada se apua. Race to rescue Nina. Kyllä. No, perkele! Miten tosta pääsee? En tiiä. Kai siinä on vaan tarkoitus yhdätä jotenkin tai väistellä. En... Vittu, minä en tiedä. Niin. Kertokaa te meille, että miten tosta pääsi. Tää tuokin olisi ollut timantti. Oliko mukana saattana? Hui, ritruja. Vähän lisää ritruja. Oi! Ai! Äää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 ä
itse ilkimys. Joi. Vittu, täällä on paljon näitä lasermiekka-jäbiä. Ne on kai varustautunut Star Wars Episode 7. Tosi oli muuten samanlainen, paitsi tuossa oli nyt nitroja tossa. No niin. No, tää on periaatteessa niin sama kenttä, mutta... Ui! Nitroilla. Joo, eri ulottuvuus. Ja tää ei oo lunta, vaan tää on kalliota! No ei, sitten otetaan edes... Meet nyt vaan siitä keskeltä. Mä en mene vaan tästä keskeltä. Mitä? Mitä? Haistakaa vittu! Tee kikki hiiri. Oi. Jes. No niin, nyt parantaa. Ei, nitro. Tää on mahdotonta. Saatana. No niin. No niin, jes. Nyt päätös. Oi. Jää korkeaksella grindataan. Mukava ääni. Älä. Balls of steel. No,
toivottavasti täällä on jotain. Jotain jännää. No ei ollut saatana kuin vaan kysymysmerkkilaatikko. Toisaalta timaatti nyt ihan sama saatana. Kusele. Tästä ei tunnu kyllä mitään. Tää menee aivan loistavasti. Tuossa olisi ollut elämä tuolla. No niin olisi. Aatin olisi ollut sulta. 2. Saatiin sieltä hakua. No kun ei näitä kerkeä näkee. Jaa. Eikä pysty backtrackkiin. Siinä on se. Oi! Kummasti noi Cortex kuitenkin jättää noi reitit tohon maahan, vaikka tää ei olekaan lunta. Mä veikkaan, että se on tuhkaa. Aa, niin voi olla. Tästä tää jotain ite. Oi! Paska lunta. Varovasti sen pöydän kanssa, kun mikrofoni tossa niin kuitenkin nappanut. Niin. Sorry about that. Oi! Ei! Oi! Oi! Nyt. No me jäätiin silti 2 elämää voit olla tossa ainakin. Vaikka oltaiskin nyt ronosuttu. Hmm. Opla. Oikealta. Jaa no, oh. Joo. Oli siinä keskellä elää. Vähän parempi. Siis toi on aika vaikea, me täytyy keskeltä päästä. Holy shit. Pyhä kakka. Pyhä vippeli. Pyhä viineri. Ei nyt mun tekee mieli viineri. Siis sellaista pullaa. Bulla viineriä. Kyllä. Mun korteksilla ei oo jarrujakaan. Se on ikävää. Vitu. Ujuu. Levitin murhaista. Tai alienit. No ne näyttää murhaisilta. Otehän te! Puh! Ei mitkä sen nimen vaan katossa. Ei nyt oo semmonen. Sit vittu! Okei! Miten tosta... Okei, no kiitos. Kiitos tiedosta. Okei. Aha. Siis sen piti rikkoa ne, mutta... Ei sitä rikkonutkaan! Oi! Niin, eli siis se oli taas tämmönen, ettei se ollut sun pikas. Joo, no... Ei tää mullakaan mitenkään erityisen hyvin mennyt. Meni miljardi elämää sinne ensi kohtaan. No niin. Come on! Come on! Get on, get on, baby, get on. No niin, tuolla on näitä porakonepäitä. Tulee lisää alieneita. Opla! Oh! No! Perkele. Kerpele. Holy shit! Sehän tuli pieni invasio. No, mene sinne. Kiitos. Kerätään vaan kaikki mitä voi, koska elämät on hyvin vähissä. Kerätään kaikki, kerätään! Kaikki kerätään, kaikki kerätään. Noin. Tää kohta ollaan huipulla. Mitä? Noni! Ja tavataan taas. Kyllä nää härskit naamat on muuttunut vielä härskeimmiksi. Joo. Jos mahdollista. Kun on beatboxingi. Jep. Joo, täällä on ehkä pelin paskimmat nää timantit. Joo, koska hän on kuten voitte noista palloista päätellä fysiikkapusle edessä. Päästä minut. Kiitos. Tulee vähän mieleen GTA tästä musiikista mieleen. GTA 4. No, tai San Andreas tai Vice City. Ei kun... Se täytyy osua sillä pallolla. Joo. Nyt se on kiva paikkaa se pallo. Joo. Kokeile vetää sillä liukkarilla. Ja varmaan yritin. Ehkä tuosta pääsee vaan itekin liukkarilla. Niin se varmaan muuten on. En mä en. Tuplahyppyriköjä riittää. Jes. Nyt vasta tarvitaan sitä palloa. No tää tämmönen beatbox-remiksi tosta tavallaan ihan ton tän pelin teemasta. Tunnuksista. Tää Ancient Island. Koska tää on Twin Ancient Island. Pelin nimi.
nyt tarkkana. Pääsiköhän tonne? Onkohan siellä edes mitään? En usko. En lähtisi riskeeraan näille henteille. Joo. No niin, menkäs jo. Eli nyt. Siinä olisi head. Ihan sapa. Voi ei välttämättä ole riskejä. Pysähy. Ei. Joo, no hei, ei. Tarviiko sitä välttämättä? Ei tarvi. Mutta mä en päästä mitään niissä. Mä olen vaan näyttänyt, että millainen tää on. Toi ehkä pelin paskin timantti melkein. Tai vai olikohan se Bandicoot Pursuitissa, jos se oli toinen samanlainen. Se pitäisi saada tänne. Joo. Niin se poistaisi ton kilven tosta ympäriltä. Mahdottomuus. No ei nyt ihan, mutta siihen menee saatana. Niin, koska sun täytyy, jos se pallo just tippuu, niin sun täytyy aloittaa koko paska taas alusta. Mm. No siitä on hyötyä. Kyllä. Nää putki on ihan kuolleet täällä. Elämiä tarttis. Niin tarttis. Mutta ne on kaikki satana nitrojen luona, tai silloin se vaikka, ettei jos me nyt tehdään niin tiput ja kuolet. Mm. No kohta tulee ainakin yksi. Siin. No niin, siellä onkin Evil Crashin mökki. There they are. Let her go! Take me instead! Tasotteja. Täällä oli ilmeisesti tarkoitus olla alun perin Evil koko. Oh. Myös. Joka oli niinku gootti, että sillä oli niinku musta hiuksista ja nämä, ja se oli pukeutunut aikaa, no, niin. Härskisti vai? Niin. Ah. Ja käyttäytyikin aika härskisti. Joo. Sen takia ne varmaan poistikin sen. Eihän sovellis. Ei ihan sovellis. Hui! Pois tieltä. Pois tieltä. Männyn käyttäjältä tulee minä. No niin. Nyt tulee taas Cortexin avustamisosio. Saat hoidella, jos haluat. Mä menen tonne checkpointin luovaan, koska tää muistaisin tää kamera tässä tasoluokkakohdassa jo. Niin tässä tulee se pelin paskin bugi. Tai se semmonen naurettavin. No. Jaaha niin. Evil Crashia jahtaa häntänsä. Oliks tässä jotain semmoista, mitä ei kannata tehdä? Niin kuin... On. Pari on semmoista ansaa, mutta ne on mun mielestä vasta myöhemmissä kohtaa. Tarviiks? Mitä? Niin kuin... Me vaan. Niin mä ajattelin kans, että se hyppää tuolta. Joo, siellä on noin. Valtkut sitten. Ja sitten toi. Saha. Rikko noin ja... Laitapas se. Kerkäs just. Juu, sen takia noin pelkät sen hyvät. Ihmeen, kun ei kuollu. Oi juu. Huh. Sterikot noin pallot. Yes. Noin, tosta vielä tuu. Noniin, hyvä. Mennään tässä. Pitää aika nopsaan mennä. Joo. No nyt! Ja sitten... Ja voit hakee. Cortex menee tonne, niin se on checkpointina. Niin... Voiko tästä nyt vaan tippua? Voi, okei. Okay. Joo. Tuosta vaan yli. Tääkö niinku rebiksi siitä Cortexin sitä... Siitä on ambiais jutusta. Noniin. Ylös. Ylös, joo. Ja! Ja Evil Crash. Ei, tässä se jäytää vähän seuraa. Mun mielestä se kyllä jäi tässäkin jahtaa omaa hentäänsä. Joo. Kyllä. Jos tän kentän menee loppuun ja sitten tää menee takaisinpäin, taaksepäin, niin se toimii normaalisti, että se jahtaa loppuun saakka. Joo. Et eihän tuolla bugilla varsinaista merkitystä oo, koska Evil Crash ei voi saada Cortexia kiinni. Kuitenkin. Jäi. Tämä oli naurettava. Noin pitää litistää noin nitrotista. Aa, joo.